Morjesta pöytään. Se olisi taas Apassi tässä, terve. Siitä muuten tasan tarkkaan 2 vuotta aikaa, kun viimeinen jakso Leffa Mättöä tuli ulos. Ja ei mitään, me päätettiin, että nyt alkaa season 2, joten tervetuloa. Tämä on Leffa Mättöä. Ui, ui, ui. No niin, kerpas Andres Apassi. Mitäs sä täällä meinaat meille tehdä? Kyllä mä vähän ajattelin, että mennään tonne Aasiaan päin, joten mä teen niinkin simppeliä ruokaa kuin nuudeleita. Me tarvitaan tähän kesäkurpitsaa, paprikaa, sitten mä ostin tällaisia wokkivihanneksia, saadaan vähän niinku muutakin läppää siihen. Mä oon vähän laiska, en jaksa nostaa erikseen kaikkea. Sipulia, sitten tässä on tämmöstä revittyä tofua, en oo koskaan maistanut, joten ajattelin, että nyt sitten maistetaan. Ja sitten tässä on semmoista basilikkaa, tomaatti. Tofua kanssa. Laitetaan sitäkin jonkin verran. Ja sitten herkkusienet, tomaatit ja totta kai chiliä. Ja sitten itse nuudelit on tässä. Ja ne valmistetaan sitten kaikki niin kuin wokissa. Yhdessä wokissa me ei niitä keitetä erikseen niitä nuudeleita, vaan tehdään tässä yhdessä wokissa kaikki. Alright. Tätä kuvataan nyt sunnuntaina, tätä leffaa. Ei tätä leffa kuin tätä ohjelmaa. Ja perjantaina oli tullut Primeen ensiltaan. Kerropas, mikä tämä elokuva nimi on? Prinssille Morsian 2. Oi, oi, oi. Se oli semmoinen leffa, mitä oikeasti on. Tänä vuonna oli niitä harvinaisia leffoja, mitä aidosti odotti. Niin. Ja onko odotukset missä? Ei kauhean korkealla, mutta kyllä mä niin kuin jos on edes sinne päin, niin mä oon ihan tyytyväinen. Joo. Joten me katsotaan se kohta tässä ja tehdään nyt eka ruuat ja syödään. Kyllä. Mä aloin tekemään sitä ohjelmaa Apassilan asiaan. Niin mulla on alkanut tulemaan niinku vitusti viestejä siitä näin, että koska Leffa Mättö jatkuu. Niin, no, ja varmaan sullekin on tullut. Joo, on tullut. Siis katsojat on ollut kyllä kiinnostuneita tästä, että niinku, mitä niitä, oliko niitä 5 jaksoa, mitä me tehtiin? 6 jaksoa. Yksi jäi vähän leikkauspöydässä. Saa nähdä, että pistetäänkö se tulee. Joo, katsotaan vaan. Joo. Kyllä mä voin sitä avoimesti puhua, että miksi on 2 vuoden tauko ollut, niin on johtunut siitä, että mä oon kärsinyt eräänlaisesta pahemman luokan burnoutista ja lievästä masennuksesta. Että, että siinä meni nyt 2 vuotta, että siitä on yli päästy. Ja itse asiassa kyllähän mä nyt aikaisemmin olin jo valmis kuvaan, mutta meidän piti tuossa viikko sitten kuvata. Joo, eikö se oli pari viikkoa sitten piti kuvata, niin vittu saatana. Mä menin pojan vaipat piti vaihtaa, menin nostaa vähän väärässä asennossa ja mä sitten huomasin, että mä en pääse enää vittu suoraksi. Selkä meni. mutta siis se oli se justiin se ystävänpäivän juttu, kun meillä oli se livekin piti olla, mutta sä et päässyt vaan tulemaan sinne. Mutta vittu, kun mä en pystynyt kävelemään. Se oli ihan vittu jäätävä se kipu, saatana. Siis semmoista sattuu kyllä, ei sillä mahda mitään. Joo, että seuraavaksi olisi Apassilla asiaohjelmassa olisi sitten tarkoitus tehdä tosiaan Cronenberg-boksista pieni arvostelu. Että David Cronenberg. Joo, siinähän on kyllä puhuttavaa, että 5 leffaa, kun siinä on. 4 leffaa. 4 leffaa, niin siinähän on kyllä, ja hyviä leffoja on. On. Sitten on jotain ehkä ei niin hyviä, mutta kuitenkin sitä varmaan saa ihan hyvin. Tuli mieleen tuosta Eddie Murphystä, niin Eddie Murphyhän täyttää 3.4. 60 vuotta. Ja mitä vittu, sunhan pitäisi vetää kunnon live. Mä voisin tulla sun vielä. Lähetkö messiin? No todellakin vittu lähden. Koska se on nimittäin lauantai-päivä. Hei, pitäisikö tehdä silleen, että mä otan jonkun urakan sitten samalla? Joo, siinä. Mä ajattelin, että Eddie Murphy top 10. Okei. Olisiko siinä, pitäisikö olla vielä paskimmat? Sillä ei ole niin paljon niitä leffoja, jos alat viettiin. Niin kuin Eddie Murphylla ei ole loppuviimaksi paljon. Kyllä me top 10 saadaan. Siis hyviä saadaan top 10 taatusti. Mm. Mutta kyllä se voisi olla hyvä, nyt kun sä mainitsit, mä voisin ottaa sen sitten työn alle. Joo. Lyödään tässä se lukkoon, että hyvä lähetys on mun ja sun pölillä sitten. Eli 3.4.2021 Eddie Murphy, 60 vuotta. No, älkää pilkkoko noita chilejä liian pienoksi, nää on ihan hyviä. Niin sitten tuu se makki sitten sinne. Jätäksä nää siemenet aina? Totta vitus. Joo. Totta vitus. Sehän periaatteessa tuli sulta on. Niin. Mä laitan nyt 3, koska mä vähän veikkaan Henkan kanssa. Chilien ystävä, kun
sit tähän näin ja kohta aletaan paistaa. Ei siinä. Pistätkö sä jotain öljyä tuonne? Totta kai mä ostin tästä näin tämmöstä valkosipulia oliviöljyä. Ja tähän tota lyödään sitä keihin. Mm. Olis mullakin ollut oliviöljyä tässä, mutta se on varmaan valkosipuli, se sopii paremmin. Joo, ja mä tykkään laittaa sitä reilusti samaa kuin sitten sitä paistopintaa. Noin! Ai, ai, ai. Aleta sitten paistaa. Tää ei oo ihan kaikki vielä, sinne tulee vielä. Siis sä paistat ensin näitä kasviksia ja näitä. Niin. Ja sitten lisää tofua myöhemmin sitten. Ja tofu tulee listaamaan sitä. Noin. Eli kahta erilaista tofua oli siinä. Joo. Tätä mä en oo koskaan kokeillut. Tää on jotenkin ihan hämmentävä. Mikä sanoisit, että sun henkilökohtainen tofu suosikkisi tällä hetkellä on? Se on tästä tommonen toinen malli, missä on chiliä ja tomaattia. Mm. Joo, tofu. Tomaatti on oi, tää on hieno. Näytäpäs vähän. Joo, tää murenaa täällä. Eli tää meni se tota... Joo, revitty tofu. Revitty tofu. Joo. No hän ilmoitti vähän hunajamarinaaseja. Näytä tos vähän pienemmällä, että ei polta pohjaa. Kyllä on hyvän näköinen. Ja katsojille täytyy myös mainita, että Anders toi oman wokkipannun. Mulla ei siis ole wokkipannua. Eikö haittaa, me hoidetaan sulle hyvä vokki. Jos sä haluat, että leffamätköä kuvataan useammin, niin on hyvät välineet syytä olla. Että... Jees, meillä alkaa olemaan tää wokki vähän jo siinä pisteessä, että me lyödään nyt sitten nämä nuudelit tänne. Ui, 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 upotetaan vaan nämä tänne nesteen sekaan. Näin. Joo. Sitten se imee sen nestessä pikkuhiljaa ja keittää sen. Kiehautetaan, kuinka niin. Kauan suurin piirtein? Odotetaan, katsotaan, että siinä on hyvä koostumus, se riittää. Ehkä tarvii vähän lisätä vielä vettä tähän, mutta tämä idea varmaan tuli teille selväksi. Joo, kyllähän toi aika selkoiselle niin. Näyttää. Kyllä. Niin. Että lyödään vaan ne tähän ja odotetaan, että ne keittyy tosta. Ja... Tässä ei kauaa kyllä mene. Että väitän tommonen 10 minuuttia, se on siinä. Mm. Sitten ollaan safkassa jo voiton puolella. Kyllä, ja hyvältä tuoksuu, sen verran voin teille katsojille kertoa. Niin, ja tää on sitten vegaanista safkaa, että... Kyllä, en kyllä niinku yhtään huomannut, että olisit possua kauheasti tullut. Niin on vahingossa joku pandaa vittu. Siellä ei ole pohjalla niinku 5 sentin kerrosta joulukinkkua. Niin on. Oh, sori, mä unohdin niin, mainita. Vittu, joku... tää meni vähän pieneltä. Joo, kopea härkää. Joo, ja sitten pari olutta tässä. Ja... Ai, ai, ai. Mutta ei mitään. Laitetaan vähän kamera poikki ja aletaan laittaa tota pöytää koreaksi. Ja kohta tulee vieras ja aletaan syömään sitten. Mm. Tiedätkö, mikä on pöytä koreaksi? Niin. Jaas! Meillä on safka valmista. Oi, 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 oi! Ja hei, siellä meidän vieras, Henkka! Tervetuloa, Henkka! Kiitoksia. Minä olen se Henkka, terve. Nonni, ei mitään, hei. Otahan siitä ensimmäisenä, kuule, mister Aha. vieras. No niin, toivottavasti. Tehäs testi täältä. Niin. Tosta heti tosta. Tuossa on se sweet chili on siinä sitten. Niin. Tätä te olette nyt päivän tässä tehnyt. Joo, ihan koko päivän. Ei kun alettiin eilen illalla. Lähdetään tällä liikenteessä. Joo, no niin. Katsotaan vähän ihan sitten. Sitten tosiaan tofua ja kesäkurpitsaa ja chiliä ja herkkusieniä ja paprikaa. Siinä aika päällimmäiset. Vähän hernettä ja tomaattiakin löytyy. No niin. Oletko sinä, Henkka, nähnyt prinssille morsia? Kyllä. Siis itse asiassa lukeutuu yksiin lempileffoista. Okei. Okay. Kerropas vähän lisää, eli siis tykkäät ilmeisesti Eddie Murphystä kyllä. Joo, siis Eddie Murphyn toi niinku, tommonen niinku vanha matsku, se on aina itselle tosi paljon toiminut. Mä oon aina tykännyt sitä, että kuinka Eddie Murphy pystyy muuntautumaan eri hahmoiksi. Ja niinku esimerkiksi Prinssille morsiamissa sillähän on monta eri roolihahmoja. Joo, siis toi taitaa se olla niinku ehkä Eddie Murphyn tämmönen muuntautumiskykyn, ehkä semmonen taidon näyte, ainakin joo, ensimmäinen. Joo, siis mun mielestä tossa oli se... Lasketaas nyt, Akimi, eli siis se itse prinssi. Sitten tota, se oli se parturi, joo. Ja sitten se oli se valkoinen, siinä parturihuoneessa se valkoinen äijä, se italiaäijä. Sitten se oli se,
Ja sit se oli tota, se Sexual Chocolate ja se laulaja. Ketäs muuta se sinä esitti? Eikö se sitten jotain mimmiäkin jossain? Oli. Eikö se oli Arsonen se... Hoolia? Eikö niin, niin, joo. Niin sain se oli. Mikä tofu tää oli? Siis tää on joku... Tää oli revittua tofua. Onks tää maustettua? Niin siis tää vaalea. Niin. Joo, se oli vaalea, oli basilika tommat tofua. No niin, joo. No siis se, tää voisi ihan hyvin käydä, niinku tää nimenomaan toi maustettu, niinku, ihan niinku kananmuna. Joo. No. Periaatteessa muuten joo, niin kuin sanoin, niin on semmoinen pieni. Ja siis se näyttääkin samalta. Mä oon suojellut itseäni, siis mä en ole mitään lukenut tästä. Mä oon katsonut trailerin ja niin kun, täytyy suoraan sanoa, että se ei kauhean hyvältä näyttänyt. Mutta, ja myöskin siis se, että niin kun, mä oon vähän sitä mieltä, että niin kun, onks tää nyt semmonen elokuva, mikä tarvitsee jatko-osan. Niin kun, siis mua kiinnostaa nähdä, että mikä tässä nyt on se pointti, miksi ne haluaa jatkaa. Ja siis sekin sen trailerista näkyy, että siis kaikki on tosi vanhoja jo. Joo. Että niin kun, mä ymmärrän, että nykyään tuodaan niin kun tämmösiä vanhoja niin kun hittifilmejä, tällä niin kun franchise-filmejä tuodaan, mutta esimerkiksi hyvä esimerkki tästä oli siinä, että nykyään voidaan tehdä hyviä filmejä originaalista ideasta, esimerkiksi tämä Dolemite-filmi, mikä oli tuolla Netflixissä. Se oli hyvä. Joo, sitä, se oli tosi hyvä. Siitä piti sanoa sama kanssa, että se... Joo. Ai, tämä on saman ohjaaja? Se, on, tota, se oli ihan pirun pätevä. Mä muistan sen nimeä. Muistatko sä ajan? En muista nimeä. No ehkä me tiedetään sen kohta tuossa, kun me ollaan katsottu. Mutta siis se äijä ei ole oikeasti tehnyt tyyliin kuin 3 leffaa. Niin se... Sen perusteella tämä kakkonen voisi toimia hyvin. Että sillä niin on sitä nuoruuden. Mutta kun kylmä tosiasia on se, että siis nämä ihmiset, nämä 80-luvun jutut, mikä nyt jostain syystä on tullut, tiedätkö, hei, siis don't get me wrong, mä tykkään näistä tosi paljon. Mutta kun nämä tekijät, jos otetaan alkuperäisiä tyyppejä, niin siis nämä alkaa olla jo vanhoja ihmisiä, tiedätkö, että onko se sitten enää niin hyvä, koska niinku, okei, vittu, te kummatkin tiedätte tämän jutun. Niin kuin siis leffojen tekeminen ei ole välttämättä vanhojen ihmisten hommaa, niin kuin, se on rasittavaa hommaa, pitkiä päiviä, niin kuin, että onko tämä nyt enää parhaimmillaan nämä jutut, tiedätkö. Mitäs onks nälkä ohi kaikilla? Kyllä, kiitoksia. Kyllä, tämä oli oikein hyvää. Joo, mä muuten otan tämän vokin sitten talteen, että sun pitäisi jotenkin keksiä, miten me saadaan nämä sun saattaa. No, me katsotaan tuolta, mulla on rasioita tosta. Hyvä. Sulla riittää viikossa ruokaa. Vedetäänkö sellainen elmukelmaa, niin sä voit kantaa ruokaa. Sitten ottaa bussissa vähän. Mä oon tuolla autolla liikennettä. Ai joo, aina menisi siellä sitten varmaan. Mutta hei. Mennäänkö katsoa leffaa sitten ja tullaan sitten sen jälkeen turisemaan lisää. Vähän kahvin parissa sitten. Kyllä. Joo, elokuvasta Coming to America 2. Ei mitään. Nähdään tuossa noin 2 tunnin kuluttua. We are going back to America. Oh hell no, your majesty. Come on! I'm back! Say it again! Feel right in this motherfucker! What you doing back here, Hotel Rwanda? I'm back. Say it again. Se oli sitten Prinssille morsian 2, eli Greg Brewerin ohjaama, joka on muuten ohjannut sen Dolemite is my name, sen edellisen Eddie Murphyn elokuvan. Ja siis mä kerron oman mielipiteeni ihan nopeasti tässä. Vittu. Että siis lähdetään nyt siitä, tämä kertoo siitä, että saadaan selville, että tällä Prince Akeemillä, Eddie Murphyllä on prinssi. Niin, eikö se poika? Tai poika, äpärä poika, ja se on Queensissa. Ja sitten ne hakee se, ja sitten tulee vähän tämmöinen fish out of water, tiedätkö, niin kuin juonikuvio siitä, että niin kuin tämä tulee sitten tämän, vähän niin kuin osat vaihtuu, eli kun ensimmäisen osalla mentiin Amerikkaan, niin tässä sitten tämä amerikkalaiset tulee sitten tänne. Tänne Samuun. Se on ihan hyvä idea niin kuin tästä, mutta niin kuin ongelma on siinä, että kun tässä ei saada mitään irti mistään. Tässä ei mitään, niin kuin, ei tarvitse mitään mihinkään kohta. Se on niin kuin, lähdetään ensinnäkin siitä liikkeelle, että tässä puuttuu esimerkiksi faksa. Tässä ei ole niin kuin yhtä ainuttakaan kunnon kirjoa. Joo, tämä on niin kuin PG-13 tason kielenkäyttö. Mm. Ei ole fuckia, ei niin kuin edes sitä yhtä niin kuin complimentary fuckia, mitä saa sanoa, tiedätkö, PG-13. Ei mitään. Ei mitään. Joo, niin, no se oli se joo, se MF heitettiin siellä. Niin.
Mutta, niin kuin, siis, mutta siis, ei se mun mielestä ole ehkä suurin ongelma on se, että kun ei tää hauska. Ei, joo, kainot hauskat oli ne vitun parturia. Niin parturin oli, siis kyllä, kyllä. Ja niitäkin oli aivan liian vähän. Mm. Eli siis se oli alussa. Kaksi kohtausta. Kaksi kohtausta. Alussa ja sitten siellä. Niin. Vähän loppupuolella siis, kerran. Tuossa kun mä mietin, että periaatteessa tästä olisi saanut ehkä ihan herkullisiakin kohtauksia, kun, nää tulis, kun ne tulee koko, niin kun nämä perhe tulee sieltä niin kuin Queensista. Niin. Sitten, olisi, aion, motherfuckers! Niin, olisi vetänyt sen ihan överiksi. Niin, vetänyt ihan överiksi ja sitten niin kuin, jotain outoja tiedätkö, niin kuin, afrikkalaisia kulttuureita. Mm. Ne olisi niin tehnyt pilaa niistä ja tämmöisistä. Mutta siis tämä oli täysin sisäsiisti ja tämmöinen niin kuin, just todella poliittisesti korrekti elokuva. Joo, joo. Tässä, mutta se... Kyllä, ja se tosiaan sen prinssin se perhe, kun ne esiteltiin ekan kerran, niin siinä mun mielestä siinä tuli heti potentiaalia. Joo. Siellä oli semmoisia laiskoja hahmoja niin. Tosi paljon, ja sieltä tuli vähän sitä semmoista pientä hyvää läppää. Joo. Ja sitä jäi odottaa, että okei, no niin, kohta noin pääsee kunnolla vauhtiin, mutta ei koskaan päässyt. Tavallaan niin elokuvan tekijät ei ole niin uskaltanut lähteä tälle ei. Tielle, niin vaan että... Ja sitten niin kun ajattelee tätä, että mikä tässä tämä filmin dramaattinen kaari edes on, niin ei juuri mikään. Ei tässä niin kun, ja mä en saa mitään kosketuspintaa yhtään hevonvitun mihinkään ei. Näistä hahmoista tai niin kun tapahtumista. Siis, okei, haetaan se, tuodaan Zamundaan, koulutetaan vähän aikaa. Sitten se karkaakin tämän yhden parturityttön kanssa takaisin. Sitten menee hakemaan sen ja siis... Missään vaiheessa mä en saa niinku käsitystä siitä, että okei, nyt tässä on, niinku, tässä on niinku jotain panoksia pelissä. Niin. Ei mitään, niinku, siis tosi lattee elokuva. Lattee ja mitään sanotaan elokuva. Ja sitten se oli kuitenkin sit se prinssi siinä pääosassa, ei niinkään ei, siis... Eddie Murphy. Eddie Murphy ja Arseni Oholi, mitä mä olisin niinku varmaan eniten odottanut, niillä olisi niin isompi rooli. Joo, mun mielestä tuntuu, että Eddie Murphy oli suurimman osa vähän niinku sivuhahmo. Ja se tuntuu olevan hiljaa. Niin, siis tuntuu, että se on niinku koko aika hiljaa, se vaan kattelee mitä tapahtuu, välillä vähän yllättyy. Sitten se siirtyy taas johonkin kattelee ja sitten seurataan koko ajan sitä prinssiä. Joo, se vähän niin kuin oli kuuntelijana siinä. Joo, niin oli. Arsenio Hall välillä yritti heitellä sieltä jotain, mutta nekin tuntui jäävän tosi laimeiksi. Mites tätä teknisestä puolesta pidit? Kun tässähän oli sitten se, että tosiaan tietokoneella lähdettiin muodentamaan niitä hahmoja. Siis niinku, sitä mä sanoinkin kesken elokuvaa, että mikä siinä on, että nykyään filmit, vaikka niinku... Miksi en ole hakenut vaikka saman näköistä tyyppiä? Niin. Niin, no... Mitä käyttänyt jotain arkistomatskoa, mutta... Arkistomatsko enemmän, mutta... Niin, ja siis, niin kuin nykyään, siis tuntuu siltä, että niin kuin nykyään filmit näyttää vaan vitu halvoilta, tiedätkö? Mm-hmm. Tuossakin on monta kohtausta, mikä oli kuvattu pihalla, ja ne on selvästi kuvattu studiossa. Niin. Siis niin kuin tähän just mä kiinnitin samaa huomioon, kun katsoin Indiana Jones ja Kristallikallon valtakunta. Siinä on vitun monta kohtausta, että ette te oikeasti pääse näillä budjetilla niin kuin, teko, vaikka studion backlotille kuvaan. Niin. Meinaatko sä selittää, että ei ole tarpeeksi aurinkoisia päiviä, sieltä te ette voi pihalla kuvata? Niin kuin. Niin. Onko liian tiukkaa budjetti? Se oli kyllä joo, se oli tosi läpinäkyvää se kriinin käyttö. Mä luulen, että se on yksinkertaisesti vaan, niin kuin, se on varmaan budjettikysymys, että joo, se maksaa sitten enemmän, kun lähdetään täältä niin kuin studiosta ulos. Niin, että ei kannata nyt yhden kohtauksen takia sitä tehdä. Niin, se on varmaan just sen takia. Niin. Ja 90% mun mielestä tästä koko leffasta oli sitä ihme seremoniaa. Joo. Seremonia seremonian perään. Joo. Aina tanssiesitys. Joo. Tanssiesitys, joku muusikko, joku tulee vetämään sinne laulua. Varmaan joku semmoinen muusikko vielä, joka on todennäköisesti joku kuuluisa, mistä mä en vaan kuuntele tätä nykyään ja musaa, kun mä en ole kauheasti kuuntele. Siis, täytyy kyllä sanoa, että mä tykkäsin jossain määrin siitä, missä oli Salt and Pepper ja En Hokue. Siis nehän oli isoja nimiä 90-luvulla. Joo. Niin kuin, ne oli jotenkin saatu samaan kohtaukseen sitten ja niitä ei varmaankaan tehty tietokoneella. Ei. Joo, ne näytti siltä, että ne oli vähän niin vanhentuneet. Ja oli siinä muitakin kameoita kyllä, mutta mä niin kuin sanoin, niin semmoisia muusikkoja, mutta en mä niitä tiedä. John Legend oli yhdessä, mutta sen mä nyt tunnistin, mutta niin kuin muut niin kuin ihan... Ja sitten tietysti Sexual Chocolate. Niin siis, joo, siis sehän oli ilmiselvästi silleen, että Murphy oli päättänyt, että hän ottaa ne kaikki kuuluisammat hahmot ja hauskimmat hahmot niin kuin mukaan sitä ekasta. Ja edellisen parturiposse oli ihan... Joo, ne kyllä varasti se on sieltä. Se oli ihan ykköstä kyllä siinä. Se kyllä täytyy sanoa, että se oli positiivista tästä. Että siis niin kuin, siinä oli melkein kaikki vanhasta elokuvasta oikeat näyttelijät. Oli. Siinä on James Earl Jones ja sitten se on se äijä, ketä on siellä hovissa, se mikä se ilmoittaa, mikä laulaa prinsseekin tuossa yhdessä vaiheessa. Ja sitten siinä oli se äijä, se... No...
No siis about kaikki, mitä siis oli sivu... Siis se, siis toi niin se... John Amos, mikä niin, on... Amos, joo. Jaa, siis Big Mick, joo. Big Mick, ja sitten, sitten se jopa niinku, siis tämmösiä tosi random äijä, niinku se valkoinen äijä sieltä hampurilaisbaarista, niin. Sekin oli vielä sama. Niin. Mua niin ärsytti, että ne käytti sen jumalauta sen McDowell-jutun heti jo alkuun. Ja niinku sen... plus ne käytti sen toisen kerran vielä siinä elokuvassa, että niinku... Että niinku ja se ei ollut edes hauska. Ei ollut. Se, se olisi pitänyt olla just joku tyylin Big Mick. Niillä kun on Big Mac, meillä on Big Mick. Siis niinku, vähän niin kuin tuossa niinku aina valitetaan Star Wars-hommista, että niinku, joo, tämä on fanservice. Niin musta tuntuu, että tässä oli kai vähän niinku fanserviceen tehty. Niinku, otetaan, tiedätkö, niinku, just näitä juttuja, mitkä on, niinku, ihmiset aina muistelee, niin otetaan niitä tähän. Ja viljellään niitä, mutta niin kuin, I'm sorry, kato, kun se ei ole ne ei automaattisesti sinänsä ole hauska, sun täytyy jopa käyttää jotain nokkeluutta tässä, että niin kuin sopiiko se tähän niin kuin elokuvaan. Ja en mä kauhean monta naurua tässä nyt, kun katsottiin, niin en huomannut. Muutaman kerran hymähdin. No. Siis, kuten mä sanoin, ne parturikohtaukset oli hyviä. Se alkoi just hyvin. Se, joo, se alkoi, se kun ne meni, sitten näytettiin, että alkoi se nyrkkelön puhelu siitä, että Conor McGregor jäi sitten... Siitäkin se terävin kärki valitettavasti poistuu, kun ei saa käyttää fuckia. Ei, koska se oli niin iso osa siinä ykkösessä. Joo, joo, joo. Ykkösessähän se nehän vittu mitään muuta viljelle, kun motherfucking DC, motherfucking dad. Ensimmäinen kommentti ykkösessä, kun ne tulee sinne jenkillä, se meinaa jäädä taksin alle, you stupid fuck. Niin oli, joo. Kuuluu sillä niin kuin... Otetaan heti luulo pois, että mistä tässä niin on. Kyllä. Ja yksi mikä niin kuin mun mielestä tuossa oli yksi suuri miinus oli se, että ei ollut maisemia, ei ollut mitään varsinaisia paikkoja. Kaikki oli niin kuin, okei, sinne mennään Queensiin, niin se on vaan se barbershoppi. Ja sitten on se toinen oli se... Koska siis se jenki, niin, tai se oli, oltiin siellä Madison Square Gardenin edessä niin, hakemassa, niin. Mutta sehän se olisi voinut periaatteessa kuvata missä vaan. Niin, mutta niin kuin... Olisi jotain edes toivonut, niin kuin jotain kulkua, kävelyä johonkin, vaikka laajempaa kuvaa, samaa siis, sen Samundassa, niin, missä just, me siellä oltiin. Se just kertoo siitä, että tämä on kerran kuvattu about yhdessä studiossa varmaan. Niin no, joo. Siis joo. Niin, mä tajuan, mitä sä tarkoitat. Eli kun me mennään New Yorkiin, niin meillä on semmoinen niin joku arkistokuva, siis joku kaupunki tässä, ja sitten ne kävelee niin kuin, siis tosi niin kuin tiiviissä kuvassa. Joo. Se voi olla missä tahansa kuvattu. Niin, no. Kun taas meidän tässä vanhan kunnossa filmi, meillä on niinku iso semmoinen wide shot kadulta, niin mikä on varmasti Queensissa, ja sillä, se kamera pannaa sieltä alas. Se tuo niinku tuotantoarvoa. Niin elokuva. Tuo, ja se näyttää hyvältä. Niin. Sä, heti sä pystyt itse kanssa sukeltaan sinne. Nyt sä näet niitä jo puolikuvaa, tyypit just jotain seinää vasten ja kävelee. Sä näet ne palatsit, ihmiset tulee sisään, sä näet, että siellä on taustalla green screen. Mm. Se ei ole oikea paikka. Sä näet ensin laajan kuvan, se on tehty selvästi tietokoneessa, palatsi. Sitten me ollaan studiossa, me ollaan studiossa. Niin kuin hyvin vähän näitä tämmöisiä oikeasti exterior-kuvauksia niillä on ollut. Ja siis sekin varmaan justiin se, että ne oli siellä savannilla, niin sä näet, että okei, tämä elefanttilauma, se on tehty tietokoneella. Nämä puut on tehty tietokoneella. Ne on oikeasti varmaan ihan... Se oli muuten tosi tärkeä. Se oli paha. Se oli niinku, se niinku näytti jo tosi pahalta. Se niinku, ei edes telkkarissa näyttänyt hyvältä. Mä voin vaan kuvitella, mitä olisi voinut vaikka valkokankalta näyttää. Joo. Mutta kun siis se vaan niinku on tolla, että elokuvan takia, että nykyään niinku ne, kun ei kukaan valita näistä. Mutta hei, vittu, mä valitan näistä, saatana. Tämä on paskaa, saatana. Ja näistäkin suurin osa, kuka katsoo näitä, katsoo varmaan tietokoneen ruudulta jostain niin suoratoiston kautta. Siis suuri osa, mitä niitä katsoo, se niin hiljainen enemmistö, ne on varmaan ihan jees. Niin, no ei ne semmoisin kiinnitä huomioon. Ja tuotantoyhtiöt tietää sen. Ne ajattelee, että ihan sama. Halvemmalla päästään, saadaan ulos ja että me voidaan kuvata tämä Coming to America, mikä muuten by the way olisi pitänyt olla Coming to the Moon. Niin, no, niin, suurin osa oltiin siellä palatsissa studiossa. Että niin kuin niin, ne voi tehdä sen niin kuin, vittu samalla budjetilla, mitä on niin kuin Prinsille Morsian vittu catering kärryn budjetti. Tehdään tämä. Aika lailla, joo. Mennään nostalgialla. Kaikki kyllä tykkää tästä. Niin, kyllä. Vittu. Joo, ei. Ei jatkoa. Ei jatkoa. Pitäisikö antaa jonkinnäköiset arvosanat? Kukaan meistä ei varmaan tykännyt tästä silleen kauheasti. Ei, mä annan tälle kuitenkin 2 tähteä ihan vain sen takia, että tota on kuitenkin tehty. Ja tässä oli kuitenkin, mä tykkäsin niistä parturityypeistä. Ne on edelleen ihan vitun sympaattisia hahmoja ja olisi kiva nähdä joku elokuva, mikä olisi niiden ympärillä pyörin. Ja sen. No mä mietin, että se kakkonen voisi olla kanssa aika hyvä, mutta mä annan kuitenkin 1,5 pistettä. Joo. Ja se tulee just aika lailla samoista syistä, eli parturityypit oli aivan loistavia, mä olisin halunnut todellakin niitä nähdä enemmän.
mä olisin halunnut. Ja, no okei, okay, jo Arsenio Hall veti hyvin, varsinkin nämä tuplaroolinsa, sekä sitten toi Eddie Murphy. Mm. Wesley Snipesin haamo jäi mun mielestä ylinäytellyksi, mutta vähän ei ollut, mä en oikein ehkä siitä. Wesley oli ehkä niinku paras tässä. Niinku omana haamo. No joo, se ehkä jo ollut, mä en tiedä, joku siinä sillain niinku mua häiritsi, mutta niinku 1.5 pistettä mä heitän. No. Ihan samalla linjoilla kuin te, että niinku, en mä tiedä, onko se nyt ero, onko se 1.5 vai 2, mutta sanotaan mä otan kans kakkosen, se on sopiva pyöreä luku, mutta että niinku, kyllä se nyt katto, kyllä sen välillä niinku tuntuu, että vähän pitkältä tuntuu kyllä. Mm. Ja niinku mä nyt arvostan sitä, että oli saatu about samat tyypit siihen paikan päälle ja oli vielä Eddie Murphy, tai siis tää ei ollut niinku, en välttämättä missään mielessä niin kuin, siis sellainen vitun ärsyttävä filmi. Mutta siis ei tämä kyllä missään nimessä hyväkään ollut. Että, siis tämä oli semmoinen kerran katsottava, jos ei absoluuttisesti mitään muuta tekemistä sulla on, niin joo. Se varmaan voi katsoa kyllä. Mm. Mutta niin kuin, saaksä tästä nauruja, et varmaan kauheasti. Muutama hymähdys niin. Tulee. Mutta ehkä tämä enemmänkin palvelee niin kuin tämmöistä nostalgiajanoa sitten. Että jos sä oot just kattonut tämän, niin varmaankin se voisi toimia sillä lailla, jos tämä katsoisi just tämän ja sitten sen perään niin katsoisi tämän. Niin, back ehkä to se voisi toimia niin, sillä lailla, niin. Mutta semmoista ei tule mulla nyt ainakaan tässä ollut. Että niin. Mä vähän luulen, että se mä en tota ihan... En mä tuu piakkoin enää tuu. En mä varmaan ikinä katsoa. Siis olisi vaikea kuvitella ihmistä, joka katsoisi nämä back to back ja sanoisi, että tämä kakkona kyllä selvästi parempi. No mietin, jos, mä oon oikein ymmärtänyt, niin ne se... aikoo tehdä kolmosen. Mä en kyllä tiedä, mitä siinä voisi tapahtua sitten, että ilmeisesti joku... Jos se korjaa kakkosen virheen. Niin se oli, että se herää unesta. Oh my god, näin paha unta. Hirveen jatkoa. Niin, sitten koko tarina uusiksi, mutta tota kiroille. Näin semmoista unta, että oli elokuvassa, mikä oli Rated R-komedian jatkoa, se ei ollutkaan. Joo, en pystynyt kiroilemaan vaikka kuinka yritin. Aina tuli vaan... Onneksi oli vaan unta. Ei kai siinä. Ei kai siinä. Oliko se jakso nyt tässä vähän? Kyllä, sovitaan näin, yhteen ja puolta tähteä kakkosta. Ja, mutta hei, mä annan kyllä kuitenkin mä annan 4 tähteä hyvälle ruoalle. Ja tota, no, niin, näillä mennään. Ja, joo, kyllä. Palataan sitten seuraavissa leffamätöissä asiaan, että tervetuloa kanavalle uudestaan. Ei sitten. Kyllä, kyllä. Moi. Nähdään pian uudestaan. Morjens. Moro, moi.